ค่ะทุกคนวันนี้มาตกปลากันค่ะวันนี้อยู่หาโนฟินแลนด์วันหยุดฟินแลนด์นะคะครับสุนี่ตาชิ้นเลยก่อยniin se on polvillaan kato. Kyykkyy polvilleen. Mitä haluaa vaikeamman kautta? Ei vaikea, Rami, mennä sitä ihan pikkasin. Kyykkyy, ei tarvitse seisua. Sulla pitää tasaa. Tasapaino on helpompi niin kuin polvillaan. Niin. Siisi kota kaatu. Nää on lyk menee kankaan. Lyk, hän mä? Ooo. Iso kala, tulee kota. Joo, kota tulee iso kala. Iso kala! Sisään vilettä. Mutta maukasta hyvin. Joo, se on hyvä, kun siinä on vähän rasvaa siinä lihanreunassa. Hei, vaiva. Ai, hieman sanais! Tasan, pitää olla tasan. Toi teet näin. Tasan. Elämme leikkiä. Finland, mit näin sammut? Mit ei, mit näin. Mulla jäi tämmönen iso lusikka kiinni tonne ja... Vai kaa, vai toppaa kaan. Kai lyö duoi. Niin. Toisesta päästä. Nyt kato puskan vierasta. Säidän finne. Mato perkeleen nyt. Vedetään tosta kyljestä sitten. Tämmösiä haita. Karikas on annu. Näet sä? Kasso. Noni. Napa. Oi. Mitä huut? Siitä taulu. Hei. Hei, tuolta! Jee! Mhm. Choo. ตอนนี้เราเล่นเกมกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปปิ้งย่างกันต่อนะคะเดี๋ยวให้สามีเป็นคนก่อไฟค่ะกำลังย่างไส้กรอกนะคะอุ้ยวินาเช็ก
chicken, ver, 3 different style makkaraa, chicken, kaikki chicken. Oppa ja huu. Nyt tulee vielä normaaliita. Nyt laitettiin ensimmäiset chilimakkarat. Mitä? Veliä? Mun veli on tossa. Pikku veli. Mitä kipis? Hey, you cannot drink. No, lähden tänne kotiin. Hoi, loin. Piti vähän katsoa, mitä se näyttää. Loi mää ka. Onko? Loi ka. Mä kysymys ja saatte aina 4 vastausvaihtoehtoa ja mä niinku luotan siihen, että ei sit vaihdeta, jos toinen vastaa niinku ehkä paremmin, niin sit kysytään siinä, mikä on niinku mielessä se vastausvaihtoehto. Mutta tää liittyy Espanjan kuninkaallisiin tää kysymys. Kaikki tietää, että Espanjan kuningas on Felipe VI, niin kuinka pitkä hän on? Ja vaihto C. Okei, joo. Team Kivistö. Okay. Very delicious. Onko aloi? Genuine. Thailänglish on herkullista tai hyvä aloi. Hyvää tukiviittomilla. Joo, okei. Okay. Ja Team Neighbors. B. B107. Entäs Arttu? Arttu. Mä oon soolo vai? Niin sä oot soolo. Sun joukkueessa on Eppu. Eppu ja Neko. Niin. Neko on tuo tyttöjen joukkueessa, Neko, mutta Eppu ja Laiko. Hei. Tää on heti kun antaa, kato kaljan noille työmiehille, niin meillä jää tää talokin maalaamaan. Te karkas tuonne joelle ja joo, tuo ne vilkuttelee vaan, kato, että joo, joo, tee sinä itse hommas. Se on ihan Astan brändi. Okei ค่ะ ตอนนี้เราก็จะสวัสดีทุกคนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย